Ja näin liikkeelle Vermoravi nuorten toinen joululähtö lyhyesti laukkaa kaksi Retimo, Julia Junnila, kolme Lilleblixten Boos, Kalle Väre hakee kärkipaikan, neljä Peetpaikka Mik Mikke, Julia Kiukas puolestaan sen rinnalla ja nyt johtoon. Kierros on matkaa maaliin. Viisis meidän Smartta, Niina Hänninen on etenemässä kolmanneksi, sitten Rintarinnan yksi Poniko ja Milosa ja kaksi Retimoa, Rakoa numeron 8 Kanan Ojana Ronsaliina, Vilja Kivinen, sitten rinnakkain 6 Juutolan Cinderella, Janni Vuori, 7 Allin Nenä, Ronja Vartiainen, Rakoa näistä numeroon 9 Valda Hövel Verdi, Jenni Tammi, siitä hieman Rakoa numeron 10 Joose Goose, Saara Niemi, ja kärki on jo ensimmäisessä kaarteessa, ja 4 B-paikka Mik Mikke jatkaa hyvää vauhtia, johtaa runsalla 10 metrillä numero 3 Lilleblixten Boos, siitä suoristaan 10 metriä numero 5 Smeden Smartta, sen tuntumassa jatkaa 2 Retimo, tämän takana 1 Ponikujan Milos ja näitä tavoittaa 8 Kananojan Roosaliina, siitä 10 metriä numeron 6 Juutelan Sindarella, josta puolestaan 10 metriä 7 Aladdin Enni ja sitten 11 Smeden John Bon Jovi, Fatima Dianje tulee sisärataa seuraavana ja etenee hyvin sisäkautta kohti kärkeä, mutta kärkiponi on kaukana muista. Kärissä jatkaa 4 B-pakka Mik Mik ja avaa puolikkaan aikaan 2.46.0. Se johtaa 30 metrillä, kun Vermon ravinuorten toisessa joululähdössä hetken kuluttua alkaa viimeiset 500 metriä. 3 päivää siis enää jouluun aikaa. 3 Lilleblixten Boos on kakkosena noin 40 metriä kärkiponista. Kolmantena 5 Smeden Martta. Ja kärkiponilla runsaata 400 metriä matkaa maaliin, se on ylivoimaisessa johtoasemassa. Neljäntenä 2 Retimo, sitten ne ollaan takakaarteessa ja kärjestä on jo vajaa 400 metriä enää matkaa maaliin numerolla 4 B-pakka Mik Mik. Se johtaa runsaalla 40 metrillä. Todellista ylivoimaa, se on karannut muilta. Kakkosena jatkaa 3 Lilleblixten Boos, sitä tavoittaa 5 Smeden Smartta. Ja hyvässä vauhdissa on 15 alkuinen Skalina Pinja Iltanen, joka lähti todella pitkältä takamatkalta. Se on edennyt jo kolmanneksi. Kärkiponi kaartuu loppusuoralle. Sillä on 200 metriä matkaa maaliin. 4 B-pakka Mik Mik otti heti tahtipuikon hallintaansa ja on tehnyt tasaisesti eroa muihin. 5 alkuinen se Galina on siirtymässä kakkoseksi, kun kärkiponilla on 150 metriä matkaa maaliin. Se johtaa edelleen noin 40 metrillä. On ylivoimainen tähän Vermon ravinuorten toiseen joululähtöön. Siitä on Rakoa nyt runsaat 30 metriä ja 13 alkunen se Galina lähestyy, mutta ei millään ehdi tavoittaa, sillä 50 metriä on enää matkaa maaliin numerolla 4 B-pakka Mik Mik. 13 alkunen Galina on kakkosena ja kolmanneksi on kirimässä 12 Golden Geronimo ykköseksi 4 B-pakka Mik Mik Julia Kiukas. Ja poni lähdössä viimeiset 500 metriä, 2.43.5.
Ja ponilähdön voittajaksi vahvistetaan numero 4 Betbacka Mick Mick. 2.45,6 oli voittoaika. Ja ponilähdön kärki kolmikko 4.13.12. Betbacka Mick Mick, Algunens Galina ja Golden Geronimo. Kärki kolmikko voi saapua voittajan esittelyyn. Ja välittömästi ponilähtö kakkosen voittajaseremonioiden jälkeen otetaan opetuslähtö. Ja Vermon Ravinuorten joululähtö kakkosen voittaja on numero 4 Betbacka Mick Mick. Täti M Team on Betbacka Mick Mickin kasvattaja, Satu Naukkarinen Joroisilta valmentaa ja Julia Kiukas. Korjaan, Satu Naukkarinen Joroisilta omistaa ja Julia Kiukas ohjasti ja valmentaa. 2.45,6 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Ja toisessa ponilähdössä kakkonen 13 Algunens Galina ja Pinja Iltanen ja kolmas 12 Golden Geronimo ja Aada Salo. Oikein lämpimät onnittelut kärki kolmikolle. Ja kunhan ponit pääsevät takaisin varikkoalueelle, on vuorossa opetuslähtö.